Hei vaan rakkaat ystävät. Ja oikein kaunista kevätpäivän tervehdystä teille kaikille. Paljonhan sitä meillä ollaan täällä tänäkin talvena touhuttu kaikenlaista, niin kuin tietysti viime talvena ja talvina ja kesinä ennen sitä. Ja sen minä olen oppinut, että yksin touhuumisella ei oikein mistään tule oikein juuri mitään valmista. Täälläkin me touhuamme tonttujen ja porojen ja pikkuapulaisten kanssa ja lasten kanssa ja aikuisten kanssa. Ja kun yhdessä tekee ja yhdessä kohti samaa päämäärää touhua, niin silloin siitä tulee jotakin valmista. Tämän olen oppinut. Teille rakkaat ystävät ja erityisesti kaikki te elon ystävät, vapaaehtoiset ja erityisesti te, jotka silloin, siitä on aika monta vuotta jo aikaa sitten perustitte ja saitte tämän idean. Ja kaikki siinä matkan varrella ja tänä päivänä mukaan olevat elon ystävät, niin oikein lämmin kiitos minun puolestani. On ollut kiva olla mukana siinä ja katson samanlaisella ilolla ja odotuksella tulevaisuuteen. Kaikkia mukavia touhutaan elolaisten kanssa ja elokololla ja näiden lasten iloksi ja hyväksi. Kiitoksia oikein paljon teille kaikille ja oikein hyvää ja kaunista kevään jatkoa ja kesän odotusta. Aurinko paistanut niin lämpimästi tänään, että tulee ihan kesä mieleen. Joo. Mutta kiitoksia ja oikein hyvää jatkoa kaikille elolaisille. Joo. Hei hei ja kaikkia hyvää.